Nyt on Power Sale. Järjettömät alennukset ja vertailuista hinnoista. Samsungin jääkaappipakastin automaattisulatuksella vain 299 euroa. Ennennäkemättömän halpa 65-tuumainen Smart 4K-TV 699 euroa. Katso kaikki Power Sale-tarjoukset ja lähimyymäläsi. Power.fi. Maailma eilisen kertomana. Tarinoiden Kouvola, jotta sinulla olisi kerrottavaa. Selvillä ketkä ovat kevään 1994 gladiatorin kisan nopeimmat, taitavimmat ja vahvimmat kilpailijat. Kilpailijoille antavat kyytiä seuraavat gladiatorit. Salamaa. Mohikaani. Skorpioni. Terminaattori. Panteri. Retu. Laser. Torpedo. Barbi. Turbo. Barbaari. Kobra. Haukka. Safiri. Hyvät katsojat, gladiaattori! Ja taas on kova gladiaattorikilpailu valmis alkamaan. Ja tässä on toinen kilpailijoista, Mikko Raitis. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Sä oot kertonut täällä harrastuksiksesi kuntokämpän. Mikä se on? No, se on tuolla Turussa Turun NMK:n nuorten jaoston kuntokämppätila. Eli tämmönen pienimuotoinen voimaharjoitteluhuone. Se on erittäin hyvä porukka henki ja tiivis tunnelma, ja sinne terveisiin. Ootko siellä ohjaajana vai treenaatko siellä? Ihan käy silloin tällöin harrastuksena. Sitten sä kerrot myöskin, että sä oot kova poika tiskaamaan. Miten se voi olla mahdollista? On tiskauksessa käsivoimat kasvaa, että kaikki vaan tiskipöydän ääreen ja fairiin käsittelyyn. Joo, tää meni mainonnan puolellekin. Sä oot tämän kevään isokokoisin kilpailija tähän mennessä. 1,90 m ja 97 kiloa. Onko tästä isosta koosta haittaa vai hyötyä tässä kisassa? No, sen näkee. Toivottavasti on löytyy vähän ketteryttäkin, että sitäkin tässä tarvitaan. Ja tämä näköinen mies, eli Aleksi Salomaa, tulee sua vastaan. Ja Aleksi tulee Forssasta. Sä taidat olla ensimmäinen forssalainen näissä kisoissa. Ei, on sieltä ollut yksi tyttö aikaisemmin. Mä oon mies. Ensimmäinen forssalainen mies joka tapauksessa. No, mistä sä sait päähän ylipäätänsä tulla tähän kisaan? No, kun kaikki tulee aina sanottua, että mä oon mukaan joku mohikan näköinen, mutta mä oon apassi. Jokainen voi nyt sitten katsella, että onko tää mohikaani pikkuveli tullut kehiin. Kerro, mitä sä oot jännittänyt aikaisemmin yhtä paljon kuin osallistumista tähän kisaan? Ajokortin, insiajo. Selvä, ja pojathan vetää tähän loppuun sellaisen pienen hauisvertailun, niin me saadaan katsella, että minkälaisia papuja nämä on. Okay, no. Läpimurto on se, jolla nämä kovat pavut aloittavat tämän kilpailun. Ja siinä on järkäle Retu, joka on erittäin vahvassa kevätvedossa. Mikko Raitis, kuntohoitaja Raisiosta, alan miehiä niin sanotusti. Eli amerikkalainen jalkapallo on hänen lajinsa, mutta se ei auta. Sillä Retu vetää sellaisen mällin, ettei paremmasta väliä, ja näin pysähtyy Mikko. Hyvä yritys, mutta Retu saa hyvän otteen ja se tietää silloin sitten Mikolle menoa. Mohikaani keskittyneenä seuraavaan 15 sekuntiin ja näin lähtee kello käymään. Ja Mikko ottaa hyvän otteen ja se tietää Mohikaanille lähtöä täplältä ja 5 pistettä Mikolle. Ja tuuletukset ovat sen mukaiset.
Siinä hyvä ote ja ovelasti Mikko käyttää tämän otteen hyväkseen. Hän ei lähdekään vetämään taaksepäin, vaan pistää täyden vauhdin päälle ja vie Mohikanin ulos täplä. Katse naulintuneena vastustajaan, eli Aleksi Salomaahan. Näin Retu odottelee vastustajaansa ja Aleksi painaa suoraan Retun kainaloon ja siihen päättyy hänen menonsa ja pisteitä ei tule. Tässä näin sukellus kainaloon ja siellä ei ole tilaa riittävästi. Ja päätuomari J.P. Soderuksen kädet käyvät kuin tuuli myllyllä. Ja nyt on Aleksi Salomaa tässä ottamassa toista matsiaan tänä iltana. Ja hyvä ote Mohikaanista ja Mohikaani lähtee ulos. Erittäin hienosti molemmat kilpailijat onnistuivat tässä painimatolla. Se on hieman oudompi laji kyllä tämä paini Mohikaanille. Ja hyvin kuitenkin kilpailijat hallitsivat tämän painin. Tässä näin erinomainen ote rinnan ympäriltä ja sitten Mohikaani ei voi enää mitään. Tämän jakson naiskilpailijat ovat Paula Parkkinen Mikkelistä. Sä olet kokki ammatiltas. Meinaatko pistää kunnon soosiksi täällä tänään? No ilman muuta. Et sillä periaatteella lähdit? Kyllä. Miten sä oot muuten valmistautunut tähän kisaan? No, en mitenkään ihmeemmin. Ketä sä pidät pahimpana vastustajana gladiaattoreista? No kaikkia tietenkin. Se on ihan oikea periaate. Ja toinen kilpailija on Mari Lähde, ja sä tuut Lappeenrannasta. Sulla on vaikka mitä harrastuksia täällä, podaus, aerobik, koirankuljetus, ratsastus. Se taitaa olla aika hyvä kunto siellä pohjalla. On joo. Nyt on vaan pitänyt vähän lepäällä, kun on meinannut flunssa tulla, niin on vähän iisisti otettu lähiaikoina. Tää vähän taistella flunssaa vastaan. Ketä sä pidät gladiaattoreista pahimpana vastustajana? Kyllä se panteri taitaa olla pahin. Onnea vaan sitten, jos panteri tulee vastaan. Kiitti. Ja Kobra on siellä odottelemassa kilpailijoita läpimurrossa. Ja Paulan taikakaulin, miten se heilahtaa, se nähdään nyt. Ensimmäinen naisten suoritus tänä iltana. Ja tässä tulee Paula ja hänen olkapäänsä jysähtää suoraan Kobran otsaan. Tilanne näyttää melko pahalta, siinä Paula jää pisteitä, mutta katsotaan tästä, mitä itse asiassa koko jutussa tapahtuu. Siinä hartia mäjähtää suoraan Kobran otsaan. Onneksi Kobralla oli kypärä päässä, muuten jälki olisi ollut kyllä huomattavasti ikävämpää, mitä se oli nyt, sillä Kobra selviää tästä tilanteesta ja voi jatkaa hetken kuluttua. Mutta nyt jatkaa Paula suoraan omaa suoritustaan ensimmäisestä lajista. Sen ensimmäisestä osasta ei pisteitä tullut ja nyt on vastassa painimatolla laser. Laser on erittäin vahva painija ja hänen kanssaan Paula saa tehdä kyllä todella iso työ, jos aikoo saada hänet pois täplältä. Ja Paula sukeltelee siinä lämpimikseen ja se on sitten sitä myöten selvä. Ja sen verran pitää palata edelliseen suoritukseen, että Paula sai kuin saikin läpimurtoyrityksestään 5 pistettä, sillä Kobra, joka tässä nyt eli kameraan, nousi 5 jaarin viivan yli ja tuomari oli tarkkana. Hän antoi 5 pistettä Paulalle ja onnistuuko Mari tekemään ensimmäistä lajista pisteitä. Ja jälleen Kobra tulee 5 jaarin linjan yli. Hän unohtaa nyt kokonaan tämän linjan ja siinä J.P. Soderus näyttää, että linja on ylitetty ja se tietää Marille myöskin 5 pistettä. Ja me voimme tästä katsoa, missä jalat ovat. Ja ne ovat nyt yli 5 jaardin linja. Näin siis ei saa tapahtua. Gladiaattori ei saa tulla näin paljon vastaan. Ja sitten jälleen laser töyhtö veikeästi. Vipattaen painiosuus alkaa. Ja melkoinen kokoero on nyt gladiaattorilla ja kilpailijalla. Ja kyllä se näkyy myöskin näissä otteissa. Laser pystyy pitämään hyvin Marin ulkona kuvioista. Ja niin on tämä painiosuus ohi. Molemmat kilpailijat saavat kuitenkin Kobran virhearvioinnista johtuen 5 pistettä ensimmäisestä lajista. No niin, Laser ja Kobra, tämä oli ensimmäiset naiskilpailijat. Kummonen vastus tytöillä oli? No ei oikein minkäänlainen, kun oli ihan kääpiöitä. Just joo, että sä vaan niin kuin työntelit pois tosta noin, vähän puhaltelit sille.
Näinkin voi sanoa. Kopra, sä sait aikamoisen tällin tuossa heti läpimurrosta. Joo, jokin taisi osa, joko sen kilpailijan polvimous, kun osui mulla otsaan, mutta tästä vaan lähdetään jatkoon täysillä, ei se mitään. Pienet tällit ei gladiaattoreita haittaa. Ei, kun se pistää vaan yrittämään kovemmin. Oh yes. Ja näin itse kukin voi lähteä hetkeksi tälle ja hoitelemaan. Mikko 5, Aleksi 5. Ensimmäisen lajin jälkeen naisten puolella tilanne myöskin 5-5. Ja me menemme mainoskatkolle ja palaamme asiaan sen jälkeen. Ja silloin ovat mukana Barbari Torvero ja Haukka taistelupallossa. Luotikuja on kolmantena lajina. Luotikuja rännistä siirrymme korkeuksiin ja esitämme teille viidakon valtiaa. Illan viides laji on kaksintaistelu. Pysykää Gladiaattori kanavalla. Tervetuloa hyvät katsojat jälleen Gladiaattori-kisan pariin. Illan toinen laji, se on taistelupallo. Taistelupallossa mukana gladiaattoreista Barbari. Torpea. Haukka. Molemmilla kilpailijoilla 5 pistettä. Peli on auki ja tästä on hyvä jatkaa. Ja Mikko Raitis on tässä näin. Ja lintujen ruokkiminen ei aina ole hyvä ajatus, mutta varaaminen hotels.comin kautta on. Hyödynnä välittömät säästöt nyt ja ansaitse palkintoöitä myöhempään käyttöön. Hotels.com. Laina, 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 laina. Laina, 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 laina. Laina, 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 laina. Meille kaikille. Mari harhautus oi Haukan ja ensimmäiset pisteet Mikolle. Ja sitten on vielä 35 sekuntia jäljellä. Aleksi Salomaa gladiaattori käsittelyssä. Ja se on melkoista linkoamista, kun kaksi gladiaattoria käy kimppuun. Ja kyllä yhdenkin gladiaattorin käsittely on kovaa. Siinä on torpedo Aleksi kimpussa. Ja nyt näyttää olevan pisteiden saaminen kiven takana. Siitä keskeltä pisteitä ei tullut. Mikon jalka oli käynyt jo yli sivurajan ja näin tilanne on se, että ainoastaan yksi kori on ehtinyt tähän mennessä nähdä päivänvalon, eikä kyllä hevillä lisää tunnu tulevan. 7 sekuntia vielä aikaa jäljellä ja gladiaattorit hallitsevat nyt hyvin tilannetta. Aleksi Salomaa ja Mikko Raitis jäävät kyllä hyvin, hyvin vähille tässä kisassa. Mikko 2 ja Aleksi nothing. Näin lähtee Haukka viemään aivan omaa tahtiaan vastustajaa. Siinä Aleksi ja Barbari hänen kimpussaan. Ja sitten torpedo hoitelee lopun. Haukka jälleen Mikon kimpussaan ja päälle päätteeksi torpedo syöksyy paikalle. Naisten kisassa gladiaattorista mukana Safiri, Panteri. Ja Skorpion. Sekä Paulalla että Marilla on pyysteensä kannassa niin. Ja kilpailu käynnistyy. Mari spurttailee siinä, mutta kaksi gladiaattoria pitää huolen siitä, että pisteitä ei helpolla tehdä. Miesten kisassa tehtiin ainoastaan 2 pistettä, eli 1 kori. Ja nyt tuntuu tahti tässä samanlaiselta. Tässä on Paula ja Panteri. Ja kyllä se on Panteri, joka selvittää tilanteen. Ja Mari saa melkoisen kyydityksen Safirilta. Ja jälleen on Safiri asialla. Ja Paula on hyppysissä. Ja nyt tuntuu olevan todella vaikeata pisteiden tekeminen. Gladiaattorit hallitsevat kenttää mielinmäärin. Ja Panterin herkuttelua tässä. 7 sekuntia vielä aikaa jäljellä. Ja ainoastaan 1 kori on ilmeisesti tähän mennessä syntynyt ja aika loppuu. Sekä miesten että naisten taistelupallossa ainoastaan 1 tehty kori kummassakin. Marille 2 pistettä.
sekä nais- että miesgladiaattoreilta. Hieno näytös. Erittäin vahva esitys. Ainoastaan yksi kori siis kummassakin sekä miesten että naisten kisassa. Illan kolmas laji on luotikuja. Mikolla 7, Aleksilla 5 pistettä tähän mennessä. No niin, mä oon tullut tänne toispuotjokkeen ja tullut vähän testaa omaa sekä gladiaattoreiden kuntoa. Ja kova on meininki ja hieno ollut ja on tää kokemuksen aika mahtava. Suosittelen kaikille vaan lähteä mukaan, sit kun seuraavan kertaa on mahdollista. Täytyy antaa vielä kummipojalla tästä terveisiä, että terveisiä Joonakselle. Toivottavasti telkkari ääneen. Tämä laji pitäisi sopia kyllä Mikolle hyvin, sillä Mikollahan on mittaa 1,90 senttiä ja painoa lähes 100 kiloa. Siinä on haukka vastassa. Ja Mikko ottaa ensimmäisen kaksi pistettään tässä luotikujalla. Sitten tulee kaksi seuraavaa pistettä ja seuraavalta siniseltä alueelta tulee jo 7 pistettä täyteen. 14 sekuntia aikaa vielä jäljellä. Tiukalle menee. Sillä barbaari panee hanttiin rajuusti. 8 sekuntia jäi aikaa jäljellä ja Mikko ottaa 10 pinnaa. Helpolla Mikko ei pisteitään saanut, mutta otti ne kuitenkin vähän väkisin. Ja tässä rynnistys hidastettuna. Haukkaajat torpedo jäävät näin taakse. Vielä on edessä retuhi ja sitten enää barbaari. Aleksi Salomaa. Mä oon Apassi, moi. Mohikani on kova jätkä, mutta kyllä Apassi aina vastaan pistää. Mulla on kotiasiat kunnossa ja urheilu tuntuu kiinnostavalta. Ei se niin mitään. Tää on tosi kova viilis, kova meininki päällä. Vastaan pistää. Seuraavaksi siis valkoinen heimopäällikkö Forssasta. Aleksi Salomaa vastassa haukka, torpedo, retu ja barbaari. Kaveri otti 10 pistettä ja haukka ja Aleksi pyörivät siinä samaa tahtia. Ja nyt tulee 2 pistettä ja sitten tulee torpedo. Ja torpedon jälkeen 2 lisäpinnaa. Nyt on 4 siis tasassa. Aika alkaa käydä vähistä. On enää 10 sekuntia jäljellä. 7 pistettä on koossa. Barbaari on enää vastassa. Mitä tekee Aleksi? Hän tulee sieltä, mutta sekunnit taitavat loppua kesken. Ei. 3 sekuntia, 2 sekuntia tarkalleen jää jäljelle. Aleksi käyttää koko ajan hyväkseen ja 10 pistettä tulee sieltäkin. Se oli vahva rynnistys, vaikka näytti siltä, että aika alkaa loppua kesken. Tässä tämä viimeinen rutistus. Ja barbaari näyttää, että ruutia löytyy. Sitä löytyy myöskin Aleksilta. Paulalla 5, Marilla 7 pistettä. Ja luotikujalle lähdetään. Tosi nasta ollut kilpailemassa täällä ja tosi kovat on myöskin vastustajat, mutta periksi ei anneta ja loppuasti painetaan täysillä. Nyt pääsee Paula painamaan täysillä luotikujalle. Vastassa Safiri, Panteri, Skorpioni ja Laser. Heistä ensimmäisenä siinä Safiri. Safiri ensimmäisenä vastassa ja 2 pistettä tulee jo Paulalle. Ja tässä on Panteri. Ja Panteri pitää huolta siitä, että helpolla ei pisteitä tule. Skorpioni seuraavana. Hän kepittää siinä Paulaa. Okei, kunnolla 10 sekuntia aikaa jäljellä. 7 pistettä on kasassa. Ja näin on vielä 5 sekuntia aikaa jäljellä nyt. Ja Laser on Paulan kimpussa. Ja Paula lytistyy sinne Laserin alle lähes kokonaan. Ja aika on loppu. Paula on varmasti siitä tyytyväinen. Vaikkakin hänellä matkaa maaliin. Eli 10 pisteeseen oli enää 0,5 metriä. Tiukoille meni. 7 pistettä. Minä sain Paula tehdä koko rahan edestä töitä. Tässä nämä viimeiset tuskan hetket. Siihen jää kuin kärpäinen paperi.
katsomaan, että miten tällainen pikkuinen mimmi täällä pärjää. Täytyy myöntää, että naarmuja on tullut, mutta ajattelin painaa sisulla loppuun asti. Ja sitten tulee komento hetken kuluttua. Mari Lähde. Komento on käynyt näin ja Marihan lähtee, kun käsketään ja ottaa siitä jo ensimmäiset pisteensäkin. 7 pinnaa tuli Paulalle, tasainen pari on siis jälleen leikissä mukana. Nyt on 4 pistettä koossa ja Panteri pääsee vielä vaikeuttamaan Marin etenemistä. Ja nyt on Skorpioni edessä ja tiukoille menee tämäkin loppu. Todella jännittävää, saako Mari siinä runnotuksi itsensä maaliin saakka. Sama verran jää kuin kaverillakin, eli 0,5 metriä erottaa Marin 10 pisteestä. 7 pistettä kummallakin kilpailijalle. Laser oli lopussa molempia kilpailijoita selvästi isokokoisempi ja myöskin selvästi vahvempi. Eli siihen päättyi kummankin eteneminen. Ja molemmille tuli 7 pinnaa. Tämä alku meni aika kevyen näköisesti, mutta sitten laserilta ei tullut kummallekaan armoa. Joo, laseri on paha, mutta mentiin niin kovaa kuin tästä varrasta lähtee kyllä. Se on ollut vähän semmoinen tilanne, että siinä ei ollut enää mitään tehtävissä, kun toinen on päällä tolleen. Joo, siihen kuruntataan siihen alustaan, niin siitä ei enää lähetä kyllä. Tuliko paikat kipeiksi? Ei. Taistelu on kovaa. Et luovuta, vaikka laseroi noin tiukkana? En. Ja kuvassa vilahti kaikkien peukaloheiluttajien äiti. Hiidakon valtias on seuraava laji ja se on illan 4. taistelu. Mikolla 2 pisteen johto Aleksia vastaan. Mikko ja Haukka vastaan. Illan ensimmäinen virtuvaltias käynnistyy tästä näin. Etukäteen ajatellen taistelu saattaa olla hyvinkin mielenkiintoinen. Mikolla siis 2 pisteen johtoon ja Haukka tulee tästä näin. Mitään ratkaisevaa ei toistaiseksi ole vielä tapahtunut. 16 sekuntia on ehditty heilua renkailla. Ja sitten Haukka tekee aloitteen. Hän lähtee kohti Mikkoa. Mikko muuttaa kurssia ratkaisevasti. Ja hetken kuluttua olemme kisan puolessa välissä, tarkalleen nyt. Ja Mikolla ei suurempaa hätää toistaiseksi ole. Hän joutuu kuitenkin lyömään jarrut kiinni ja ottamaan muutaman renkaan välin pakkiakin. Nyt alkaa Haukalla olla sitten jo ratkaisun avaimet käsissään. Riittääkö aika? Riittävätkö Haukan voimat? 15 sekuntia aikaa jäljellä. Ja toistaiseksi Mikko on selviytynyt urakastaan hyvin. 10 sekuntia enää jäljellä. Tuleeko tästä piste lisäystä? 5 pinnan verran. 5 sekuntia enää aikaa jäljellä. Ja sitten Haukka tulee. Ja riittääkö aika? Saman tien kun aika loppuu, tulee Mikko alas. Ja pisteitä ei tule. Siinä jäi sekunnin osia vielä jäljelle. Näyttää päätuomari J.P. Schroderus. Menipä tiukoille ja tarkalle. Tässä Haukka tulee ja tietää, että aika alkaa loppua. Isku viimeisillä sekunneilla. Ei, ja kädet pettävät ja ei pisteitä. Kaupunki kansallispuistossa. Kouvola. Jotta sinulla olisi kerrottavaa. Ja Aleksi Salomaa vastakkain ja Aleksilla on mahdollisuus siirtyä miesten kilpailussa johtoon. Hän on 2 pistettä vastustajansa jäljessä. Ja tässä Turbo ottaa tilanteen välittömästi haltuunsa ja sulkee Aleksin tien reunasta. Ja Aleksilla taitaa olla jo ylhäällä pysymisen kanssa ongelmia. 20 sekuntia on ehtinyt kulua. Ja sitten Turbo näyttää kaapin paikan, siitä tulee niitti ja nyt on Aleksilla jo varsin hankala.
hankalaa ja tukalaa on. Ja tasan puolet ajasta Turbo tarvitsi Aleksin pudottamiseen. Turbo todistaa tässä jälleen kerran erittäin hyvän kevätvireensä. Moi tytöt! Mikäs teidän nimet on? Mä oon Elena. Mä oon Niina. Ja mistä päin tuutte? Mä tuun Helsingistä. Mistä päin Helsinkiä? Kontulasta. Aha, ja mistä sä tuut? Jään samasta paikasta. Miksi te olette tullut Gladiatorit-ohjelmaa katsomaan? No koska se on hyvä ohjelma ja mä tykkään katsoa kilpailuohjelmia. Miksi sä oot tullut? Koska kaikilla gladiaattoreilla ja kaikilla on tosi hyvä yhteishenki. Mä tykkään siitä. Ootte sitten ihan itse tehnyt nämä kannatuslaput. Näyttäkää siitä vähän tuonne kameralle. Onko ne ihan itse tehtyjä? No joo, me tehtiin näin. Ja yhdessä mainostoimiston kanssa suunniteltu varmaan. Joo. Mikäs gladiaattorit ohjelmassa on parasta? No se... se on niin hyvä ohjelma ja just se, kun mun kaveri sanoi tuossa, että niin hyvä yhteishenki. Katotteko te aina kimpassa sen? Ei, mutta mä katon sen kyllä joka kerta, kun mä pystyn katsoa sen. Mitäs mieltä olisitte siitä, jos toi Turbo tulisi ja pistäisi vaikka nimmarit teidän käteen? Ja siinä on gladiaattorin työn ehdottomasti parhaita puolia. Kolmen lajin jälkeen naisten tilanne on tasainen. Marilla on 2 pisteen johto. Näin. Paula joutuu ensimmäisenä areenalle ja hän saa vastaansa erään kovimmista, eli Salaman. Kymmenen sekuntia on ehtinyt kulua ja Salama tulee jälleen vauhdilla. Hänellä on selkeä systeemi. Salama lähtee suoraan uhrinsa kimppuun ja sen jälkeen siinä sitten alkaa pudotuspeli, joka yleensä päättyy tylysti. Ja jos tässä vaiheessa jotain voi ennustella, niin eipä kovin helppoa loppua Paulalle voi aavistaa, vaikka nyt on jo 1,5 minuuttia ehtinyt kulua. Ja Paula pääsee pakenemaan, mutta miten kauan? Nyt näyttää sitä, että on vain ajan kysymys, koska tulee isku, se tulee tässä. Ja sitten alkavat Paulan tuskan hetki. 18 sekuntia aikaa jäljellä. Ja 16 pitäisi digitaali. 16 sekuntia jäljellä. Siinä Salamaa parhaimmillaan. Mitähän Marin mielessä liikkuu nyt, kun vastassa on panteri? Mari sai hetki sitten katsella, miten Paula putosi alas. Millä tavalla se vaikuttaa hänen suoritukseensa, sen tietää ainoastaan tämä kilpailija, eli Mari Lähde. Panteri on vastassa ja 10 sekuntia on ehtinyt kulua. Mari lähtee hyvin rohkeasti Panteria kohti ja hetken kuluttua ollaan jälleen sitten tyrmäyspisteessä ja siellä ollaan saman tien ja 20 sekuntia on ehtinyt kulua ja Panteri raapii vastustajan alas renkailta. Yksikään kilpailijoista ei saanut tänään pisteen pistettä viidakon valtiaasta, vaikkakin Mikko oli enemmän kuin lähellä. Mikko jäi siis 1,5 sekunnin päähän 5 pisteestä. Muille jäi ainoastaan luukouraan, ei mitään muuta. Gladiaattorit olivat tänään viidakon valtiaassa vahvempia. Ja taas on 2 taistelun vuoro. Mikolla 17, Aleksilla 15 pistettä. Ja
tämän illan kilpailijat saattavat hyvinkin pärjätä kaksintaistelun areenalla, sillä kummallakin on painoa lähes 100 kiloa. Lähes 40 kiloa enemmän on kuitenkin Retulla, joka tässä aloittaa mäiskimisen. Ja Retu jatkaa näköjään voittokulkuaan tässä. Siitä lähtee Mikko alas. Eikä hänellä kovinkaan paljon sana-asiaa kisassa ollut. Muutaman kerran kuitenkin Mikko saa ahneesti vedon perille, mutta pisteitä ei tule. Se, että mulla on tää korvatopsi tässä kädessä, ei suinkaan tarkoita sitä, että mä olisin haastamassa Retua kaksintaisteluun. Mikko kuitenkin teki sen. Sulla oli erittäin aggressiivinen taktiikka, joka oli hyvin lähellä tuottaa toivotun lopputuloksen. No joo, itse asiassa piti lähteä ensin vähän katsoa, mitä kaveri tekee, mutta ei sitä malta olla siihen vaan mukaan lätkimiseen. Ja lähellä oli. Toivottavasti pääsis vielä joskus koittaa. Mä luulen, että toi oli ihan oikea taktiikan valinta kuitenkin. Siinä oli hyvin lähellä se, että Retu olisi lähtenyt ennen sua pois. Joo, kyllä siinä vissiin molemmat ukot heiluskoillaan haavanlehdet, että lähellä oli, mutta ei tällä kertaa onnannut. No sun oli pakko ottaa askel eteenpäin. Joo, en mä tiedä mistä se isku tuli, mutta joku vaan horjautti ja näin meni nyt tällä kertaa. Se oli hyvä taistelu. Retu, sut paati aika tiukalle. No, se johtuu varmaan siitä, että mä heräsin puoli minuuttia ennen tätä matsia, että mä olin vähän unessa vielä. No, se oli kyllä melko mukava unissa kävely. Sä tulit joka tapauksessa alas sieltä, näinkään ei ole tainnut ennen käydä. No ei ole käynyt, mutta toi... Täytyyhän sitäkin kokeilla, että tietää kilpailijakannalta, miten menee. Olis kukaan aikaisemmin ottanut näin aggressiivisen hyökkäävää taktiikkaa sua vastaan? Ei, tää kaveri oli tosi hyvä. Hänellä oli hyvä tasapaino, että toi... Et hyvin meni. Retu jatkaa kuitenkin voittokulkuaan. Aivan varmasti. Ja Retua vastasi nyt Aleksi Salomaa. Retu herätettiin siis kesken iltaan nokosten. Jokohan mies on herännyt riittävästi saadakseen vastustajan ensimmäisellä terävillä iskuilla alas. Näin alkaa tämä kisa ja se päättyy oikeastaan saman tien. Yhdellä iskulla lähtee apassi lautasen alas. Lyhyestä virsikaunista. Sinne menee. Terveisiä Forssaa. Naisten tilanne neljän lajin jälkeen. Paula 12, Mari 14. Skorpioni vastaan Paula. Skorpionia ei juuri viime aikoina ole pysäytetty tässä lajissa. Ja tänäänkin näyttää siltä, että Skorpioni hallitsee tilannetta. Mutta hyvin kuitenkin Paula panee hanttiin ja hänellä ei näköjään sen suurempaa hätää ole. Skorpionin iskut menevät sinne sun tänne. Ja hehtaari osoitteella Skorpioni mäiskii. Nyt hänellä ei tällä hetkellä osumatarkkuus ole riittävä. Ja Paula pystyy hyvin puolustustaktiikalla väistelemään ja pitämään Skorpionin loitolla. Ja Paula ottaa tästä 5 pistettä. Se oli hyvä suoritus. Paula pelasi järkevästi ja otti 5 tärkeää lisäpistettä. Skorpioni teki kyllä paljon töitä, mutta kunnollisia iskuja hän ei kovin monta pelille saakka saanut. Paula onnistui pitämään omalla heiluntataktiikallaan Skorpionin kaukana. Ja vieläkin kisasta hengästyneenä sait yhden oikein hyvän isku Skorpionin päähän, mutta sitten taisi mennä vähän semmoiksi soppakauhojen pyörittely. Nimenomaan. Se on varmaan keittiöstä lähtöisin. Se on hyvä tuo keittotaito jäljellä, mutta hyvin sä kuitenkin pystyt pysyttelemään ja sait sen puolet pisteet. Kyllä. Hyvä, jakso loppuun asti. Mene nyt lepäämään, haastele Skorpionin. Skorppari, aika hyvin tyttö pysyisit kuitenkin ja sai annettu sulle yhden aika kunnon täräyksen. Joo, tyttö pysyi kyllä todella hyvin ja antoi hyviä iskuja, mutta kyllä täältäkin pesee. Niin pesee, se on nähty. Joka tapauksessa Paula näytti, että 55-kiloinenkin kilpailija voi ottaa kaksintaistelusta pisteitä. Marilla ei kovin paljon enempää painoa ole. Sitä on tarkalleen 2 kiloa enemmän. Ja Skorpioni on iskenyt nyt jo kolmasti. Ja neljäs pisto tulee tässä. Ja niin on Mari ahterillaan. Ja vasta 4 sekuntia on ehtinyt tulua. Ja iskuja on tullut jo puolen tusinan verran. Mutta saa siinä Marikin pari iskua perille saakka. Nyt Skorpioni alkaa kuitenkin ottaa tilannetta haltuunsa. Ja tässä tulee sitten lopullinen niitti.
heti ylösnousun jälkeen. Ensiksi isku hartioihin ja sen jälkeen suoraan päähän. Ja näin tylysti loppuu tämä kisa. Miesten tilanne viiden lajin jälkeen. Mikko 17, Aleksi 15. Naisten tilanne lähes samanmoinen. Paula 17, Mari 14. Vielä kiihkeät kisat ovat edessä. Mainostauon jälkeen cliffhanger. Ja sitten viimeisenä tietysti stuntrata. Pysykää pelissä mukana. Tervetuloa hyvät katsojat viimeisen kerran tänä iltana mukaan gladiattorikilpailuun, joka jatkuu cliffhangerilla. Miesten tilanne on tasainen, Mikolla kahden pisteen johto. Aleksi valkoinen kilpailija ja Mikko musta. Ja Mikolla siis kaksi pistettä enemmän kuin vastustajalla. Aleksi perään lähtee mohikaani. Ja tässä on 5 sekuntia vielä kilpailijoilla aikaa kirmata kohti korkeuksia noin 12 metrin korkeuteen, josta 10 pistettä tulee. Ja mohikaani säntää Aleksin perään. Nyt on Aleksi koroke paikassa, joka on tässä vaikein, ehdottomasti hankalin paikka. Ja Mikko repii itseään ylös. Aleksi menee menojaan. Katsotaan miten käy. Tiukaksi, tiukaksi menee tämä loppu. Tässä tulee siis Mikko ja vieressä Aleksi on korkeuksia kohti menossa. Aleksi on ottanut jo täyden potin ja turbo tulee paikalle liian myöhään. Sillä Mikko on ehtinyt myöskin nousta jo hakemaan 5 pistettä. Kilpailijoilta hyvä suoritus. Siinä ovat kyllä sekä Mohikaani että Turbo hyvin leikissä mukana, mutta kilpailijat tulevat lopun erittäin vahvasti ja heistä vahvempana vielä Aleksi Salomaa, joka nousee nyt miesten kilpailun johtoon. Kohdalla just turpa meinas saada sut kiinni, mutta sit sä päätti jatkamaan. Joo, pantiin itse vähän turpavainet, että kyllä tuntus räpinää jaloissa ja silloin vaan on lisää puhtia, niin tällä kertaa kävi näin päin. Sul toimi tää turpavaide hyvin. Joo, ylivaihdetta pesää vaan. Sattuks vähän päähän, kun näkyy vertakin tuleva? En tiedä, en huomannut yhtä. Kaveri pääsi just siinä korokkeen kohdalla, sitten ote irtos sulla. Joo, kyllä se harmitti, jos oli pari kohtaa, että sormet ihan hipo jalka. Tää pääsi loppuun asti. Oliko se, luovutitko sä vähän vai ajatteliko sä, että kyllä sä jossain vaiheessa saat kiisen? En luovuttanut missään vaiheessa, mutta oli aika hyvä kiipeämään. Se oli aika pitkällä tuossa lipan kohdalla ja siinä vaiheessa, kun mä pääsin liikkeelle. Hyvä kiipeilijä. Sä kiipesit upeasti, ylös asti. Joo, meinas vähän lipsua välillä, mutta mä ajattelin, että antaa mennä vaan pakkosen. Sä et tainnut alusta asti jo päättää, että tästä tulee täydet pisteet. No mä vähän pelkäsin, kun mä kuulin, että toi Mohikaani on huippu hyvä kiipeä, mutta kyllä mä ajattelin, että mä antaa mennä vaan. Hyvä, nyt peukutella. Naisten tilanne, Paula 17, Mari 14 ja cliffhanger vuorossa. Tässä Paula. Ja Paulan takana vaan skorpioni, safiri puolestaan Marin takana ja 10 sekunnin etumatka. Tämä etumatka pitäisi pystyä hyödyntämään täydellisesti, sillä nopeasti lähtee liikkeelle. Tässä esimerkiksi skorpioni, hän pysäyttää Paulan jo alkumetreille. Ja Mari on nyt tiukan paikan edessä. Sieltä tulee safirin koura, joka raapaisee akillesjännettä sen verran tiukasti, että meno päättyy siihen. Naisgladiattorit eivät antaneet minkään näköistä armopalaa kilpailijoille. Tyly loppuu jo ennen kisan puolta väliä. Stuntradat ovat hyvin mielenkiintoisia. Pisteerot ovat pieniä. Miesten puolella Aleksi 25, Mikko 22. Ja edessä stuntrata. Mikä se on ollut tämän päivän vaikein laji?
toi kaksintaistelu, kun Retu löi vähän tosi lujaa. Onnees tuntradalle. Kuka se on ollut pahin vastustaja tänään? No kyllä ne noin isommasta päästä on ollut, että kyllä mä sen Retu oli ilmeisesti, kun rokotti pientä puujalkaa heti siinä ensimmäisessä lajissa, niin se on tuntunut koko päivä semmoisen vähän jäänyt oikeastaan kaivelemaankin pikkasen. No tsemppiä tuntradalle. Aleksi lähtee 1,5 sekuntia ennen. Retu on siis jättänyt muistoja molemmille herroille ja 1,5 sekuntia erottaa miehet tässä alkuvaiheessa toisistaan, joten hyvin jännittävä kamppailu on luvassa. Kaksi isokokoista kevään kilpailijoista, isokokoisinta kilpailijaa siis vastakkain. Ja ainakin alku näyttää hyvin tasaiselta. 1,5 sekuntia siis alkuvaiheessa eroa. Ja Aleksi Salomaa pitää johtopaikkaansa tässä vaiheessa, kun Mikko Raitis puuskuttaa niskaan. Ja onnistuuko Mikko tulemaan tämän osuuden läpi? Kyllä se siltä näyttää. Aleksilla kuitenkin johtopaikka hallussa. Ja näyttää, että eroa on tullut hieman lisää, mutta paljon sitä ei ole vieläkään. Ehkä 2,5-3 sekuntia, kun Aleksi kiipeää viimeisen kiipeilyosuuden huipulle. Ja sitten Mikko tulee takaa. Ja katsotaan nyt, tuleeko tässä todellinen kiihdytysvaihe Mikolle vielä eteen. Tiukka jännittävä kisa on joka tapauksessa tulossa. Ja Aleksi tulee kohti voittoa, mutta vielä voi tapahtua mitä tahansa. Enää ei voi, sillä Mikko pyllähtää ja se tietää Aleksille jatkopaikkaa. Mikko voi keskittyä taas mieliharrastukseensa tiskaamiseen. Ja 8 parhaan joukkoon tästä kilpailusta. Aleksi Salomaa forssa. Sulla oli 1,5 sekuntia hyvää lähdössä. Ensimmäisellä verkolla sitä tuli lisää. Joo, se meni aika hyvin se alku. Siitä rupesi vähän tökkiä ja sai vähän kiinni kaverin, vähän pelästi, mutta hyvin se meni kuitenkin. Toisella verkolla oltiin melkein tasoissa. Joo. Entä loppusuoralla, oli sun rutia jaloissa vielä? Kyllä sitä löytyi joo, ihan hyvin. No Apassi näytti nyt, että Mohikaanille tuli pitkäaikaisempaa seuraa. Jee, Apassi on sairaan nopea. Ja hyvällä mielellä jatkoon. Entä miten sä aiot nyt sitten huuhtoa pois nämä murheet? No ei tässä mitään sen kummempaa. Tää oli ihan hyvä kokemus näin ja joo, parempi voitti tällä kertaa ja katsotaan ehkä joskus toista. Sä teet kuitenkin hyvä kilpailu tästä finaalista. Nousit vielä rinnalle, mutta sen jälkeen ilmeisesti liiat sentit vei sulta voiton mahdollisuudet. Joo, vähän köliraavis pohjaa taas noin. En mä tiedä, kyllä sit alkoi paukutti loppuvaiheessa. Hyvä kisa se oli. Näytti vähän siltä, että loppusuoralla jalat löi setsuri jo. Joo, pää meni kovemmin kuin jalat. Mikko, se on sitten sellainen paikka, että edessä on kotiin lähtö ja tiskihommat jatkuu Raisiossa. Hyvä, viedään Turkuun terveisiin. Paulalla on 1,5 sekunnin etumatka ja Paulahan on kokki, elikä. Mikäs on sun resepti stuntradalle? Ei kun täysillä päin. Täysillä, hyvä. Miten sä meinaat taktikoida tässä radalla? Meinaan ottaa aika varman päälle. Veikkaan, että tulee kovaa kisaa tästä näin, että kotia yritetään viedä. Kiva, mä pidän peukkuja. Puolitoista sekuntia siis etumatkaa Paulalla. Katsotaan, onko Paulalla sopiva resepti voittoon saakka. Se nähdään nyt ja pilli on soinut jo molemmille, eli kisa on täydessä vauhdissa. Ja tässä menee jatkoon toinen näistä kilpailijoista ja silloin on 6 kilpailijaa jo päässyt jatkoon. Ja nyt tapahtuu Paulalle todella ikävä näköinen haaveri, mutta selviääkö hän siitä? Siinä jalat menevät ristiin pölkyllä ja kyllä Paula on vielä pelissä mukana, mutta onko hän menettänyt jo mahdollisuutensa? Tiukasti tulee tässä Mari, joka tietää, että hän johtaa nyt selvästi tätä kilpailua. Vielä voi kuitenkin tapahtua aivan mitä tahansa. 5 kilpailijaa on selvittänyt jo tiensä jatkoon ja he ovat toistaiseksi Tuuli Salospohja, Annika Kaasson, Alli Airaksinen, Lea Juvonen ja Petra Kuusisto. Ja miehistä jo 6 kilpailijaa siis on mennyt toiselle kierrokselle, johon kilputetaan yhteensä 8 miestä ja 8 naista. Sami Sirkka, Jari Huuskonen, Leif Leif, Markku Malo, Tommi Vuoristo ja Aleksi Salomaa hetki sitten siinä mieskilpailijat, jotka ovat jo toisella kierroksella. Ja tässä on Mari Lähde lähtemässä loppusuoralle ja näyttää siltä, että Paula putoamisensa jälkeen on menettänyt peliin ja hän ei pysty enää uudelleen johtopaikkaa itselleen valloittamaan. Pahanäköinen putoaminen, josta Paula kuitenkin selvisi
suuremmitta haavereitta. Ja näin tässä tulee retun ja turvosyleilyyn Mari Lähde ja menee samalla toiselle kierrokselle. Onnittelut siitä. Ja kuten huomaatte, Paula alkaa olla aivan loppu. Ja tässä tulee vielä tämä kohtalokas ja ratkaiseva putoaminen uudestaan. Ja siinä Paula putoaa lopuksi suoraan kiipeilytelineeltä alas. Kakkossia tuli Paulalle. Miten siinä oli vaarallisen näköinen tiputus sulla? Miten siinä tapahtui? Mä putosin siitä tosta telineestä ja multa tippui piilolasi silmästä ja ei kun menoo. Mut urheisesti tulit loppuun asti. Kyllä. Yes. Siinä on kunnon tsemppimieltä. Se oli pahan näköinen sukellus, josta selvittiin kuitenkin suuremmitta vammoitta. Ja ole hyvä, tässä on sun piilolasit, mutta se on vähän kasassa ja rypyssä, mutta joka tapauksessa silloin käyttöön. Mari, onneksi olkoon jatkopaikasta. Kiitti, kiitti. Näitkö, mitä Paulalle tapahtui? Huomasin jo ja säikähin hirveästi siinä, niin hyvä, että sä et ole menoa ja jäänyt katsomaan, että miten kävi, mutta sit päätin mennä eteenpäin kuitenkin. Olisit solidaarisuuden vuoksi voinut pudota itsekin. Niin, no en nyt enää uskonut siihen kuitenkaan. Jatkopaikka kelpaa sullekin. Kyllä. Hyvä, eli Lappeenrantaan yksi jatkopaikka 8 parhaan joukossa. Ensi viikolla viikon kuluttua jälleen uudet rytinät, silloin mukana Mika Oby Lahti. Mika Vilander Heinola ja naisten puolella Katja Riihilä Katajarannasta sekä Sanna Kippilä Espoosta. Nämä kilpailijat siis viikon kuluttua. Silloin nähdään. Hei!